Merkittävä boosti, mutta taustalla oli vuosien kova työ ja päättäväisyys. Mä en tiedä musan tekemisestä mitään silloin, mutta mä aloin opettelemaan ja tekemään niitä omakusta. Niin hieno artisti. Vaikka oli ihan törkeä huono. Taiteilija. Nostan hattua. Ainakin erikoinen pelata kortit oikein oikealla hetkellä sekä aito lämpö faneja kohtaan siivittivät huippumenestykseen. Seuraava kysymys kuuluu, minkälaista roolia tässä kaikessa näyttelee lahjakkuus? Huippumenestyjiä tutkinut Susanna Rahkamo ei uskonut lahjakkuuteen. Ootsä poikkeuksellisen lahjakas? Ihminen, että on Susanna Rahkamokin. Kuten kaikki tässä ohjelmassa. Jos mä olisin lahjakas, niin mä olisin varmaan osannut heti tehdä musaa aika hyvin. Mutta musta on tullut hyvä tekemään. Tuosta lähtee varmaan sitten toi lopun, niin kun se puolittuu se vika kertsi. Ei kertsi, vaan se väliosa. Voi kertsikin voi puolittaa. Ei kun niin, mä ajattelin niin päin, että jos ottaisit lopusti niin sitä jamittelupuolet, että se kertsi, mutta se olisi jämäkkä. Mutta niin tähden ympärillä on joukko Suomen lahjakkaimpia muusikoita. Viimeisen jäähallirundin alla showta hiotaan timantiksi, pienimpiäkin yksityiskohtia myöden. Jos sä sanot, että ei toi ole hyvä näin, kun tää pitää tehdä näin, jottaaksä se ainakin niinku harkinta? Ottaa ja niin kuin tiedät, niin Jarolla on tietysti tosi vahva oma visio, mutta se on niin kuin kaikista tärkein, että sillä sen takia se on se juna, joka tässä niin kuin menee eteenpäin. Että kyllä täällä kaikki kuunnellaan ja se on myös kiva, että koko bändiä kuunnellaan, että jos jollekin tulee joku fiilis, niin täällä ei haluta mitään niin kuin mitään mielipidettä sulkee pois, ainakaan kokeilematta. Mielestäni on paljon selkeämmin. Että ainut vaan, että ollaan vielä silti noiden kenkien kannalla, onko meillä, olisiko meillä ollut? Mä haluaisin sen takia, kun noin menee tuohon ton naamarin kanssa. Okay. Ja nyt todella hiotaan jokaista yksityiskohtaa. Mut musta on parempi, jos on sekavaksi menee mun mielestä. Et mietittiin et tyttöjen kanssa sitä, että olisi kivalle kuin enemmän lavalla, mutta sit Jarella on selkeä mielipide siitä, että se haluaa, että toi musta on selkeämpi niin kuin näin. Miten paljon se uskoo sua siis, jos sä sanot, että tää on parempi, ja se on, että ei, musta on parempi? No se haluaa perustelut sille. Musta välillä näyttää, kun seuraa ihmisiä sun seurassa. Nyt mä en puhu sun ystävistä, vaan vaikka niin kun ammatillisessa porukassa, että niin kun jengi jotenkin pelkää sun. Niin. Karla aina sanoo tota. Se on aina sitä. Kiitos Seikki. Tunnistatko sitä? Kaikesta. No en mä ainakaan halua. Musa pissassa kovaa duunia, tiedän itsekin. Ensin sanotaan aina kaikkeen ei. Ei. Ei joskus on takki tyhjä, joskus täynnä. Kaikki on aina hyvää. Näkylään. Et kun mulle ei käy tekosyyt myöskään. Et joku sanoo, että